Ja minun on ilo toivottaa tervetulleeksi tänne studioon meidän kanssamme Esa Kolppanen, josta voisin mainita, että taatusti yksi Suomen legendaarisimpia snowcross-mekatsoja muiden muassa olit aikanaan. Ja nykyään pidät huolen siitä, että tuolla Lynxin protopajassa poilla riittää hommia. Tervetuloa, Esa. Kiitos. 5900 GLX tuli markkinoille 83. Se seurasi vuotta aikaisemmin esiteltyä Finlandia-mallia, joka oli vähän lyhyempi. Silloin kun GLX tuli markkinoille, se edusti leveätelaisissa uusinta uutta, täysin uutta ajattelua. Miten, Esa, miten sinä muistat tämän kelkan esittelyajankohdan? Miten se otettiin vastaan? No, periaatteessa itsellä jäänyt semmoinen muistikuva koko tästä GLX-hommasta, kun se lähti liikkeelle. Se oli vanhan tehtaan platalla ja katsottiin sitä kelkkää ja pyörittiin ympäri. Se oli sillä lailla hienon näköinen, matala, liukualustella varustettu kelekka. Ja katsottiin sitä, että onpa jumat seuta, että tämä on komea laite. Ja sitä ei vielä siinä vaiheessa tietty, mihin pyöritykseen todellisuudesta tästä se alkoi, pankki räjähti. Mm. Niin, matala, menevän näköinen liukualusta. Ja tämä liukualusta oli semmoinen asia, jota silloin 80-luvun alkupuolella oli käytetty ainoastaan urheilukelkoissa. Kyllä. Ja nyt tuotiin tämmöiseen leveätelaiseen kelkkaan. Oliko ennakkoluuloja? Muistatko sitä? No ei nyt ennakkoluuloja ollut. Totta kai oli, kaikki oli hirveän kiinnostuneita tästä. Ja sitten kun sitä, voi sanoa, että GLX:stä tehtiin tämä 5900, niin tässä oli joustava jatkoperä. Ja se teki siitä sen periaatteellisen legendan. Ja lähti siitä liikkeelle, kerta tämä oli todella hyvä sen aikaisena kelekaksi ajaa pehmeissä lumeissa. Ja kyllä tämä oli sen ajan huippulaite. Ja jos tätä laitetta jos aikanaan keksitty ja kehitetty, suomalainen moottorikelekkateollisuus olisi ollut todella paljon lyhyempi. Kyllä. Ja se, että miten 5900 sen ura jatkui, sehän oli vuosikausia Pohjoismaiden myydyin moottorikelekka. Kyllä. Ja syy oli, ymmärtääkseni, monikäyttöisyys. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten se, että mikä oli hyvä, että jatkuva tuotekehittely meni eteenpäin koko ajan. Se antoi sitten siihen myös sitä, että aina oli jotakin uutta tarjolla. Asiakkaat osti uutta ja hyviä mielikuvia saatiin ja kelkasta oli hyvä palaute. Tuli LTS, synkrovaihteistoa, erilaisia moottoreita. Ja alustaa kehiteltiin, Acer-raidoa ja muuta, ja painoa saatiin pois, ajo-ominaisuus parani, erilaisia suksisysteemejä ja kaikki meni niin kuin eteenpäin. Tuosta kun sanot, että esittelyn aikaan tämä edusti ehdotonta huippua, niin mainittava on semmoinen asia, että tämä oli tehokkain Lynx silloin, kun tämä esiteltiin. Kyllä. Ja mentiin tehoissa ihan uudelle 10-luvulle, 40 hevosvoimaa. Voi huvittaa nyt, mutta se oli siihen aikaan paljon ja moottorikelkka myös oli varsin liukas liikkeen. Se kulki yli 100 kilometriä tunnissa, mikä ei ollut aivan tavallista noihin aikoihin. Ei, ainakaan työkelkoille. Ainakaan työkelkoille. Ja sitten mitä mainitsin näistä teknisistä edistysaskelista, niin toitkin esille tuon jousituksen. Me nähtiin RCG-jousitusta ja näille hyppäyksille, mitä tämän kelkan kanssa tehtiin, niin siellä on aina ollut semmoinen punainen lanka, että tässä 5900 ja sen jälkeläisessä on hyvin ennakkoluulottomasti yhdistelty tekniikkaa niin urheilu- kuin hyötykelkoista ja saatu niistä aikaan se uniikki kombinaatio. Voi sanoa, että se on se elämän lanka ollut kuitenkin se, että sitä on pystytty täällä Pohjoismaissa kehittämään meidän oloihin ja meidän lumille. Kehityksestä puhuimme tuossa, niin siirrymme huoneen tai studion toiselle laidalle. Tässä on se, mihin me ollaan päädytty. Elikkä 59 Ranger, uutuusmalli kaudelle 2021. Meillä on täällä studiossa tämmöinen äärimmäisen hyvin varusteltu versio, etten sanoisi. Tässä löytyy aika paljon sitä meidän lisävarustevalikoimasta, on lisäpuskuria ynnä muuta, jotka demonstroi, että minkälaisen tästä kelkasta saa irti, kun tätä ruvetaan omaan käyttöön jalostamaan, mutta 59 Ranger, tietyllä tapaa voitaisiin sanoa, että legendaarisen Commander
malliston pikkuveli. Kyllä. Tähän on tultu ja tänä päivänä voi sanoa, että tämä nykyajan tekniikka antaa rajattomat mahdollisuudet. Ja se, että mitä ollaan päästy niin kuin luokkia ylemmäs koko ajan ja sitten tämä, että pystytään räätälöimään tuotteita asiakkaan tarpeiden mukaan, niin se on hieno asia, että pystyy tekemään jokaiselle mieleisen laitteen. Mm. Varustelun kautta. Mm. Ja Visusin Rangerista mainittakoon semmoinen asia, että kuten sanottua, uusi malli kaudelle 2021. Tätä kelkkaa saa kahtena eri versiona tällä hetkellä. Meillä on 600 Ace nelitahtimoottori, 62 hevosvoimainen. Ja toisena vaihtoehtona on tällä 600 EFI kaksitahtimoottorilla 85 heppainen. Ja mitä muuta eroa näillä kelkoilla on kuin pelkästään tuo jousitus, niin tämä 59 Ranger EFI kaksitahtinen, se on kelkka, jota on pyritty tekemään ajatuksella mahdollisimman hyvä perusmoottorikelkka. Ei mitään ylimääräistä. Kaikki mitä sä tarvit siihen, että moottorikelkalla voidaan varmasti edetä pehmeässä lumeessa. Voidaan ajaa yksi päällä, ajaa kaksi päällä. Ja sitten on tämä 600 nelitahtinen, joka on pykälää enemmän työkelkka, hyötykelkkaorientaatiota omaava, mikä näkyy semmoisissa asioissa, että meitä löytyy vaihteisto täältä. Kaksi eteen, vapaa ja taakse. Plus, että meiltä löytyy joustava jatkoperä ja pykälää korkeampi matto, jotta vetoteho olisi mahdollisimman hyvä. Tuossa 600 EFissä on 38 millinen ja tässä on 600 aseversiossa 44 millinen harja. Molemmat todella vahvoja, todella monipuolisia kelkkoja. Mutta jos vielä palataan Esa tuonne historian maailmaan, niin tästä 5900-asesta paljon jo puhuttiin sen merkityksestä, mutta tuleeko sulla omia henkilökohtaisia kokemuksia, muistoja mieleen tuolla kelkalla ajamisesta, sillä työskentelystä? No tottahan, toki sillä tulee, monta reissua on tehty ja monta hommaa on koettu, että aina se on tullut perille tuo vanha kelkka ja hoitanut tehtävänsä, ja itselläkin on tuommoinen vanha malli. Miten vanha? Mulla on 86. Okay. Ja minä kustamoinut sen sitten uusiksi sillä lailla, että siinä on vähän tehty, jo alustat ja muut on tehty uusiksi, mutta siellä se on mökillä odottaa ressualla, että pääsee talvella ajelemaan. Mutta edelleen aktiivikäytössä? Joo, kyllä, totta kai. Kyllä. Jotkut asiat ne vaan pysyy ja parannaa. Näin on. Niin kuin Lynxin leveätäläiset kelkat.